No niin, ja tässä ajattelin esitellä lyhyesti tällaisen maakellarin, joka on niin kuin valjastettu mehiläisten talveuttamiseen. Eli tämä on mun ensimmäisiä kokeiluita, mutta tietenkin on tutkinut taustaa aika tarkasti, miten tällainen tulisi tehdä. Mulla on esimerkiksi tällainen Bauhausista ostettu anturiyksikkö, joka tavallaan siellä on kolme anturia eri kohdissa. Siellä mitataan esimerkiksi imuilman lämpötilaa. Mulla on sinne itse tehdyt aurinkopaneelit ja sitten lämpötila maan tasossa ja lattian tasossa plus sitten ilman kosteudet, niin saadaan tähän paneelille. Ja tämä kerää maksimi-minimiarvoja ja olemassa olevat arvot hyvin esiin. Ja tästä näkee nyt tällä hetkellä, että esimerkiksi ilman lämpötila, nyt mä oon lämmittänyt tätä vähän kädessä, se näyttää 2,3 celsiusta, mutta todellisuudessa täällä on nytten 0,4 astetta lämmintä. Ja sitten toi tuolla sisällä tuolla kellarissa, siellä on 4,7 astetta lämmintä. Ja ilman kosteus on 84 ilman suhteellinen kosteus. Ja sitten kun mennään tänne, mä näytän tämän lämmityssysteemin. Eli tämä on vanha maakellari, joka lähtökohtaisesti ei toiminut hirveän hyvin. Eli siellä ei ollut riittävää ilmanvaihtoa edes säilyttää ruokatarvikkeita, mutta sitten kun tämä tehtiin mehiläisiä varten, niin sitten sinne jouduttiin vielä edellisestään parantaa ilmanvaihtoa. Ja sinne nyt varmaan menee 110 muoviputki. Tuosta noin menee metrin maan sisässä. Se on eristämätön tuosta maan tasosta alaspäin ja se menee tuonne pohjaan. Sinne tehtiin reikälattiaa ja se tulee sieltä keskelle sinne mehiläisyhdyskuntia. Siellä on 40 mehiläisyhdyskuntaa. Ja sitten muutenkin kaivettiin tuo kellari ylös ja finfoamilla vähän eristettiin, ettei lämpö niin paljon huku. Koska sitten jos siellä alkaa lämpöä hukkaamaan hirveästi, niin kastepiste siirtyy sinne kellarin sisäpuolelle entistä enemmän. Eli tässä sitten näkee tää aurinkopaneelisysteemi. Eli mä kävin hankkimassa. Nämä osat maksaa 270. Vähän reilu. 270 tähän paneeliin. Eli vähän yli 100 tällaista väliseinärankaa, ihan metallirankaa. Ja ne vaan tein vekit ja taivuttelin tällaiseen neliön muotoon silleen, että se just sopii FinFoam, 60 FinFoam-levy ja sitten EasyClickit ja nää suoraan, ettei tarvii niitä niinku pituussuunnassa leikellä, että saa mahdollisimman vähällä työllä tehtyä isot paneelit ja halvalla. Ja sitten tää tausta tässä on 40 FinFoam-levyä, 30 FinFoam-levyä ja tän taustan tuolla toisella puolella on eurokankaasta hommattu 3 sentin karvaa, mustaa keinokarvaa. Ja se keinokarva on siellä sitten se elementti, jonka mä yritän tässä saada toimimaan sille, että se ottaisi mahdollisimman tarkkaa auringonvalosta lämpösäteilyn talteen. Ja nämä on tässä asennossa pystyssä nämä aurinkopaneelit kahdesta eri syystä. Toinen syy on se, et näitä tarvitaan pääasiassa talvella, ettei lumi mene sinne eteen, ei tarvitse olla lapiohommissa koko ajan. Ja sitten toinen syy on se, että näissä aurinkopaneeleissa on sellainen ominaisuus, että mä koitan saada sitä tavallaan sitä pysty lämpimän ilman pystyyn nousemista hyödynnettyä tuossa venttiilillä. Eli tässä ei ole minkäänlaisia pumppuja. Eli täällä on kummankin paneeli ylälaidassa. Mä oon tehnyt tuollaisen plenumin, koko ja plenumin, mikä mä oon avannut koko matkalta. Ja tää on eristetty kanssa. Ja sitten tää ottaa sen esilämmitetyn ilman, tää ylempi paneeli suoraan tästä. Et mahdollisimman vähän tarvii kaikkia mahdollisia osia. Ja sitten teoriassa niin kun mä ajattelin, että se lämmin ilma nousee tonne. Sitten täällä on pikkasen imua johtuen tuolla on tuollainen lämpöturbiini pakoputken päässä tuolla kellarin katolla.
niin se koko ajan imee tuosta ilmaa, se ottaa osan koko ajan tuolta paneelilta. Mitä enemmän tämä paneelihässäkkä lämmittää, kun tämä on säädettävä, niin mä pystyn tavallaan säätämään sen, että jos aurinko ei lämmitä näitä paneeleita, niin silloin se imee tästä välistä. Ja se estää taas sen, ettei kastepiste myöhään illalla esimerkiksi tai aamuyöstä, niin mene tonne sisään. Eikä sitten, kun tässä on järvi vieressä, iso järvi, sahajärvi tai pieni järvi, miten nyt ottaa, niin ettei kosteus sitten tässä lähellä kastepistettä niin imeydy tonne. Eli mä oon koittanut tällaisella mekaanisella säätösysteemillä estää sen, ettei mene tosiaan kosteuskarvoihin ja homehdu ne keinokarvat tuolla, mustat keinokarvat sisällä. Ja mikä on tämän teho? Tämän teho on sille, että yöllä, myöhään yöllä, mulla on anturit tuolla tässä kohtaa tuolla about näillä main ilmantilaa ja kosteuslämpöanturit tässä, niin yöllä kirkkaalla tähtitaivaalla niin näyttää siltä, että sieltä tulisi 1,5 astetta lämpimämpää ton sekoittajan jälkeen tonne alas. Mutta se sitten saattaa myös johtua siitä, että kun tämä putki on eristetty vaan 1,5 metriä tuonne maan sisään, sitten se menee metrin maan syvyydessä, että se tavallaan se ilma, lämmin ilma tuosta maasta nousee tuonne ylös. Mutta mä nyt tällä hetkellä on sitä mieltä, että tämä on vaan tehokas, kohtuu tehokas tämä paneeli vielä, kun se toimii, koska ilman virtaussuunta on koko ajan toi. Ja se on niin tiivis tämä itse tila, missä mehiläiset on, eli se on 3 tiiviä oven takana, että se todennäköisesti imee koko ajan sitä ilmaa, että se lämpö ei pääsisi tuolta maasta nousemaan tuonne ylös. Ja samaten niin tuossa imukanavassa koko ajan niin pystyy havaitsemaan sellaista jatkuvaa imua, mikä on mun mielestä kohtalaisen erikoista, koska siellä ei ole mitään imupumppuja. Eli ideahan tässä oli se, että tuonne mehiläiset lämmittää toi 40 yhdyskuntaa tuolla, mikä mulla on, niin noin 250 wattia koko ajan sitä huonetta. Ja se lämmin ilma nousee tätä putkea pitkin tänne ylös. Tää on eristetty putki, se täytyy olla eristetty. Jos tää ei ole eristetty, niin ilmassa oleva kosteus tiivistyy tähän putkeen ja se tippuu takas tuonne pesään. Ja tossa ihan päällä, niin siellä on tollanen turbiini, joka tavallaan ottaa, se on vapaa turbiini, eli silloin kun täällä tuulee kovasti tai ees vähän, tää on todella herkkä, niin tää pyörii villisti. Ja ja mikä tässä on hyvä, kun tää on tällainen rosteriturbiini, pysäytetään se tohon, niin kastepiste muodostuu tän turbiinin ulkopuolelle ja nämä lipat ohjaa sen ohi tänne. Mulla oli aikaisemmin tässä sellainen suoraputkisysteemi, niin silloin mä huomasin sen, että kaikki vesi tippui, toi lainehti toi alakerran lattia. Siellä oli, niin kuin sanotaan, sellainen 5 senttiä vettä kauttaaltaan sen koko kellari. Eli noi mehiläiset tuottaa valtavasti kosteutta. Toi määrä laskennallisesti tuottaa noin 5 litraa viikossa kosteutta tonne kellariin. Ja se on ihan, ei ole mun mittaama, että se on ihan kirjallisuudesta. Ja sitten kun mä mittasin, että mitä pitää olla nämä lämpötilat tuolla pesässä sisällä, niin mä käytin hyväksi tällaisia, löytyy suoraan tuolta ilmastointi liikkeiden ja täältä sivuilta virtauskaavioita ja minkälaisilla hyötysuhteilla eri putkistosta virtaa. Eli täällä on tällaiset painekäyrästökartastot, mistä voi katsoa sen optiimi ilman virtauksen millekäkin koolle. Että se putken koko ei ole niinku merkittävä siihen hintaan. Noi on, kaikki noi käytössä olevat putkistot on, voi sanoa, että lähes sama hintasi, että se työ on niinku kalliimpi melkein siinä. Siihen joutuu näkemään sen verran vaivaa. Ja sitten mihin mä perustan nämä omat lämpötila
arviot, niin ne perustuu tällaiseen tutkimusryhmän tekemään tutkimukseen. Eli siellä oli mehiläisistä tehty Australiassa tällainen tutkimus, että mitä lämpötilaa mehiläiset haluaa käyttää pesänsä lämmittämiseen niin kuin silloin, kun ne itse päättää sen missäkin niin kuin lämpötilassa. Eli tämä oli erittäin hyvä, koska tästä niin kuin näki, ne mehiläiset tekee kompromisseja koko ajan siellä yhdyskunnissa. Ja ne lämmittää sikiöitä vähän eri lämpötilalla ja eri kosteudella kuin sitten hunajaosastoja. Ja sitten näiden kahden välinen kompromissi on sitten se, mikä siellä pesässä vallitsee. Ja että mehiläiset pystyisivät mahdollisimman pienellä energiamäärällä tämän tekemään, niin täytyy tosiaan olla vähän kättä pidempää, niin kuin just näitä valmiita tutkimustuloksia, mitä löytyy Googlesta ja niitä sitten lukemalla. Mutta tosiaan tämä oma rakennelma tässä, niin tämä on vaan kokeilu. Kokeilu siinä mielessä, että mä katson, miten ne nyt pärjää tällä. Mä oon koittanut laskea mahdollisimman hyvin niin kun kaikki virtaukset ja systeemit, tarvittavat energiamäärät ja tällaiset. Mutta teoria ei koskaan korvaa käytäntöä. Mä en ole niin hyvä laskemaan kaikkia muuttujia, että voisin siihen 100-prosenttisesti luottaa. Eli sitten tehdään korjauksia sen mukaan, että tämä on niinku paras arvio, mistä tässä on lähdetty rakentamaan, siis lähinnä noita putkistoja ja mikä täytyy olla ilman määrä. Ja tämä kellari on aivan loistava. Tämä on joskus sodan aikana tehty kellari. Täällä ei toimi todellakaan mitkään sähköt. Ja tässä on 3 sisäänkäyntiovea tänne, joka sitten taas on tosi hyvä. Tässä on jo tosi lämmin. Tässä on +5 astetta. Tuolla anturit näytti tuolla katorajassa. Tuolla täällä on +5 ja tuolla on 4,7 suunnilleen tuolla lattiarajassa just tällä hetkellä. Ja ulkona on 0 lämpötila. Ja se säilyttää tämän saman lämpötilan täällä, vaikka täällä olisi kuinka kova pakkanen. Eli täällä on ollut 10 astetta, se on aina 4. 4 on aika hyvä optimi ollut, mutta katsotaan tälle pesäkoolle, miten se sitten pärjää. Mulla oli pieni hiiriongelma, mä en mene tuonne sisään, kun mulla ei ole suojapukuja päällä. Ne on vähän kuolleita mehiläisiä, se ei ole mitään vaarallista, se on ihan normaalia. Ja tarkoitus olisi antaa nyt ruokinta, vetää suojapuvut päälle, ja suojapuku onkin melkein jo päällä. Mutta sitten antaa vähän talviruokaa. Tuosta tulee kohta tammi, helmi, maaliskuu, ja se on vaikein kuukausi. Todennäköisesti tulee luntakin niin paljon, ettei tuonne pesää enää pääse, tai tuonne kellariin pääse menemään ilman hirveitä lapiotöitä. Toinen juttu, minkä takia tämä on tässä kohtaa aika hyvä, ja kun nuo paneelit on pystyssä, niin kun tiettyyn aikaan keväästä vielä, milloin paljon menee energiaa mehiläisin lämmittelyyn ja totuttelemiseen, niin toi järvi on vielä sula. Ja se järven pinnasta heijastuva hajasäteily kanssa pääsee pikkasen ehkä paremmin noihin paneeleihin. Mutta tämmöstä täältä Nuuksiosta tällä erää. Kiitos paljon, anteeksi pitkästä selostuksesta.